Chamber Leagueista hyvää iltaa. 3D-tulostuksen pioneerihankkeessa on onnistuttu valmistamaan kopio Kuopiosta. Kuopio 2.0 sijoitetaan alkuperäisen Kuopion välittömään läheisyyteen, sen länsipuolelle. Jatkossa tulostettuja Kuopioita tullaan sijoittamaan Kuopion ympärille jokaiseen ilmansuuntaan. Kaupungin 3D-tulostuksen uskotaan ratkaisevan tulevaisuuden asuntopulaan. Megakaupungin hallitus etsii uusia kohteita budjettiylijäämälle. Eniten kannatusta on saanut suunnistustapahtuma Parosen viesti, jossa joukkueet etsivät maastoon piilotettuja rahasäkkejä. Kannatusta sai myös torinalus Bingo, jossa oikeaan parkkiruutuun pysäköity auto peitellään seteleillä. Älytekniikkaa sisältävien asusteiden kehittäjänä tunnettu Myontech Oy on edelleen laajentanut tuotevalikoimansa. Markkinoille tullut älypipo mittaa käyttäjänsä aivojen tuottamia sähköimpulsseja ja muuttaa mittausten perusteella käyttäjänsä toimintaa. Älypipo muun muassa ohjaa stressitason noustessa käyttäjän kesämökille hakkaamaan halkoja ja humalatason noustessa baarista kotiin. Bisnesenkelisijoitustoiminta on noussut viime vuosina uusille siiville. Arkkienkelisijoittamisella yrityksen liikevoitto kohoaa taivaallisiin korkeuksiin. Savolainen veroparatiisimalli on aiheuttanut finanssihurmoksen ja houkuttelee valtavat määrät investoijia maailmanlaajuisesti. Tomografiatekniikoita ja optiikkaa valmistavan Roxolen sensoritekniikkaa hyödyntävä globaali prosessiteollisuus tehostaa esimerkiksi paljon energiaa kuluttavia öljy-, kaasu- ja kemianteollisuuden prosesseja luoden aivan uskomattoman määrän fyrkkaa asiakkaille. Kuopio sai uuden maamerkin, kun 86-kerroksinen toimistorakennus nousi Savilahdelle. Terapolikseksi nimettyyn rakennukseen mahtuvat kaikki Kuopion yritykset, virastot, oppilaitokset, elokuvateatterit, päiväkodit, sairaalat sekä voimalaitokset. Tilaa uudelle toimistorakennukselle vapautui parkkipaikoilta, sillä nykyisin työmatkoja kuljetaan metrolla, ilmalaivalla tai teleportilla. Edistyksellisemmät ovat lähettäneet klooninsa töihin puolestaan. Yhdysvaltalaiset Lifestyle-lehdet ovat nimenneet Petosen kaupungin osan maailman 10 trendikkäimmän kaupungin osan joukkoon. Alueen asuntojen myyntihinnat ovat kohonneet koko vuosikymmenen ajan ja vuokra-asuntojen löytäminen Petoselta on lähes mahdottomuus. Vireästä kulttuurielämästään ja design-putiikeistaan tunnetun Petosen ovat kansoittaneet trenditietoiset post-hipsterit. Itä-Suomen kuntien omistaman Savo-Karjalan Energiasampo Oy:n fuusiovoimala numero 4 avataan Pitkälahteen. Jo 3 edellistä voimalaa tuottivat Itä-Suomen alueen tarvitseman sähkön, mutta yhtiö päätti rakentaa vielä yhden ja jakaa ilmaista sähköä hyvän tahdon eleenä myös Jyväskylän seudulle. Ja Kuopion Universumin sairaalassa on onnistuttu maailman ensimmäisessä päänvaihto-operaatiossa. Matti ja Liisa Korhonen vaihtoivat päitään myöhään perjantai-yönä. Päiden vaihtoa edelsi Korhosen perheessä pitkään jatkunut kiista auton taskuun peruutuksesta. Päänvaihdon suunnitellaan jatkossa onnistuvan päiväkirurgisena operaationa vuoronumerolla. Ja
Tässä kaikki. Kiitoksia, kiitoksia. Juuri saamamme tiedon mukaan presidentti Risto E.J. Penttilä on myöntänyt tämänvuotisen arvostetuimpiin innovaatiopalkintoihin lukeutuvan kultainen kalakukkopatsaan. Tämän videon työryhmälle. Siihen kuuluvat Simo Kekäläinen, Marko Lysinen, Teemu Valtonen, Pia Hottinen ja Helena Lentz. Chamberleaks onnittelee lämpimästi. Ja tässä kaikki tällä erää. Chamberleaks, tulevaisuuden uutisia tänään, huomenna ja ensi viikolla. Näkemiin.